Tällä viikolla, ensimmäinen helmikuun viikko, on sellainen YK:n lanseerama uskontojen ja katsomusten viikko. Kun muutama vuosi sitten näytti, että uskonnot lähinnä ottavat niin voimakkaasti yhteen, niin tällaista lanseerattiin. Ja sitä on Suomessa muutaman vuoden koordinoinut Focus-järjestö. Me, Suomen humanistiliitto ja vapaa-ajattelijat, me halusimme tuoda esiin, että on muitakin maailmankatsomuksia kuin uskonnollisia. Siksi tämä keskustelu tästä sekulaarista humanismista. Täällä on meillä, jos tästä lähdetään menemään järjestyksessä, Eino Huotari, Maaret Fredlund ja Esa Ylikoski. Minä olen Irma Peiponen. Humanismi, se on sellainen sana, sanathan on sopimuksia, joka jokaiselle merkitsee vähän ehkä eri asiaa. Hyvin usein ajatellaan, että se on yleisinhimillistä, myötämielistä suhtautumista. Ja ihan oikein, kyllä se on sellaistakin. Sitten yliopistoissa humanististen aineiden edustajat haluavat tiukasti pitää kiinni omasta käsityksestään siitä, mitä on humanismi. Me täällä nyt yritämme tuoda esiin, mitä humanismi on maailman katsomuksena. Sinänsä humanismin juurethan on aika kaukana. Renesanssista tulee nimi, tuollainen kriittinen suhtautuminen ja myötämielinen suhtautuminen taiteisiin ja tieteisiin, maailmankuva muuttui. Sitten nimenomaan valistus toi sellaisia asioita keskusteluun, jotka humanisteille ovat koko ajan olleet tärkeitä. Maailmankuva on yksi tällainen, mihin se perustuu. Me olemme kovin kiinnostuneita, mitä kosmologit ja tähtitieteilijät kertovat, minkälainen tämä maailma oikein on. Vaikka emme välttämättä ymmärtäisikään sellaisia matemaattisia asioita, niin kyllähän hyvät tutkijat osaavat popularisoida niin, että voimme ajatella tästä maailmasta niin kuin uusimman tieteen pohjalta. Tiedehän korjaa aina sitten tarvittaessa itseään. Robert Proterus, hänellä on täällä selvästikin paikka. Sitten tieto, nimenomaan kriittinen tieto ja miten siihen pyritään, se on tärkeää humanismissa. Mikä tahansa, nykyaikana niin paljon liikkuu kaikenlaista dataa, että mikä tahansa data tai informaatio ei ole tietoa. Tieto pitää olla sellaista, jota voidaan tieteellisesti todentaa ja tarvittaessa korjata. Tiede korjaa myöskin näissä asioissa itseään. Ja kolmas on sitten etiikka. Humanismi on hyvin eettinen ajatussuunta. Pitää lähteä siitä, että yritämme niin itse kukin omana itsenämme, olemme vastuussa siitä, miten käyttäydymme itseämme ja muita kohtaan, mutta myös vastuussa siitä, minkälaista yhteiskuntaa me haluamme rakentaa. Näitä kysymyksiä me olemme humanisteissa ja vapaa-ajattelijoissa pohtineet. Sitten sekularismi on sitä, että haluamme, että julkinen valta on tasapuolinen kaikkia katsomuksia kohtaan. Se on hyvin tärkeä kysymys niin, että ei joku katsomus pyri omimaan ikään kuin esimerkiksi eettistä ajattelua vain itselleen tai yhteiskunnan kehityssuuntaa vain itselleen. No, meillä on täällä siis useampia, jotka ovat pitkään toimineet humanisteissa tai vapaa-ajattelijoissa. He kaikki varmaan molemmissa kertomassa, mitä he ymmärtävät tällä sekulaarihumanismilla. Ja sitten toki kommentteja ja kysymyksiä. Mutta kuunnellaanko ensin lyhyet katsaukset kaikilta ja sitten keskustella, vai haluaisitteko? No, sen voi päättää sitten jokaisen esityksen jälkeen, vai mitä? Haluatteko heti kommentoida? Jos nyt lähden tästä, Roope on myös aakkosjärjestyksessä ensimmäinen, että
käytäpä lyhyt puheenvuoro sinä, mitä ymmärrät sekulaarihumanismia. Itse olen luonnontieteilijä koulutukseltani ja teini-iästä saakka ollut filosofisesti suuntautunut ja kiinnostunut. Että mulle ehkä tässä se, mitä kautta tulin humanisteihin ja vapaaehtoihin toimintaan mukaan, niin ennen kaikkea on tämmöisen luonnontieteellisen rationaalisen maailmankuvan kautta. Mutta myöhemmin sitten nämä muut aspektit, uskonnoton tapakulttuuri ja nämä moraalikysymykset ja yhteiskunnalliset kysymykset ja katsomusten tasa-arvo on sitten tullut mukaan. Mutta tästä tieteellisestä maailmankuvasta niin ehkä tämmöinen yksi pointti, mikä saatan ymmärtää väärin usein on se, että tieteessä idea ei ole se, että tieteessä tiedetään kaikki täydellä varmuudella. Päinvastoin uskonnollisille uskomuksille on useimmiten tyypillistä tämmöinen täysi varmuus. Tieteellinen tieto on kaikki kyseenalaistettavaa. Kaikki tieteellinen tieto ja mun mielestä kaikki tieto, mitä ihmisellä yleensäkään voi olla, perustuu havaintoihin, järkipäättelyyn, evidenssiin, teorioihin, malleihin. Jotkut käsitykset, vaikka se, että maapallo kiertää aurinkoa, voidaan nykypäivänä pitää hyvin suurella todennäköisyydellä tosina. Sitten taas tieteen reuna-alueelta löytyy kysymyksiä, jotka on hyvin 50-60, että miten asia on. Ja sitten taas toisessa ääripäässä voisi olla monien uskonnollisten uskomusten käsitykset, jotka tieteellisen järkiajattelun valossa on hyvin suurella todennäköisyydellä epätosia. Ja uskonnottomassa moraalissa oleellista on se, että se, mikä on hyvää ja pahaa, ei tule suoraan mistään pyhästä kirjoituksesta tai mistään auktoriteetista. Tietysti kaikkien moraalikäsitysten pohjalla viime kädessä, jos rakennetaan rationaalista moraalia, pitää olla ajatus siitä, että mikä on loppujen lopuksi toivottavaa. Että onko esimerkiksi kuolema vai elämä toivottavampaa, onko kipu vai kivun puute toivottavampaa. Mutta jos kuvitellaan, että voidaan ihmisinä päästä jonkinlaisen yhteisymmärrykseen siitä, että mitkä niin kuin perusasiat ovat toivottavia, niin sen jälkeen siltä pohjalta voidaan sitten rakentaa tällaista rationaalista seuraamusmoraalia, millä toimenpiteillä mahdollisimman hyvin ja tehokkaasti päästään kohti näitä toivottavia asioita. Okei, mutta annetaan seuraavalle ja palataan sitten näihin tarkemmin. Joo, tämä toimii. Eli mä oon Eino Huotari ja mä oon ammatiltani edelleenkin työssä oleva matematiikan, fysiikan, kemian ja elämänkatsomustiedon opettaja. Ja mun uskonnolliseen tai uskonnottomaan ajatteluuni on ollut samanlainen, ehkä vähän kuin Roopellakin, eli tietty kysely siitä, että mitä asioita mä koen elämässäni merkittäviksi, mitkä on sitten niin kuin tämmöisen tiedon rajat ja siihen liittyvät asiat. Ja yleensä se, että mikä on hyvä ja mikä on pahaa. Mä oon mielestäni koko ikäni ollut pasifisti myöskin ja mä oon hakenut sellaista ajatussuuntaa, joka olisi niin kuin mahdollisimman pasifistinen tässä. Ja mä olen löytänyt siinä mielessä humanismissa myöskin niin kansainvälisen osuuden, eli mä oon ollut hyvin monta kertaa mukana kansainvälisen humanistisen ja eettisen liiton, eli suomalaisittain lyhenteenä IHEU tunnettu järjestö, joka kokoaa maailmanlaajuisesti humanisteja ympäri maailmaa. Ja
silloin kun on kansainvälisestä järjestöstä kyse, niin tietysti tulee se, että miten me määritellään humanismia. Mä oon aikoinaan alkanut sitten lueskella näitä humanismin määritelmiä ja olen löytänyt siitä niin kuin itselleni tämmöisen hyvän pohjan. Ja sitten vuonna 2000, tai oikeastaan jo, siis tämä IHEO on perustettu 1952 ja silloin 1952 annettiin kylmän sodan aikoina Amsterdamin julistus, tai perustettiin Amsterdamissa tämä järjestö. Ja se ensimmäinen Amsterdamin julistus pyrki määrittelemään, mitä humanistit eivät ole. Eli erottauduttiin sitten, että ei ole kommunisteja, ei ole poliittinen liike, ei ole uskonnollinen liike ja näin edelleen. Eli se oli määritelmä, joka oli hyvin pitkälle tämmöinen, mitä me emme ole määritelmä. Ja kun IHEO täytti 50 vuotta vuonna 2002, IHEO järjestää nykyään 3 vuoden välein maailmanlaajuisen kongressin ja 2002 oltiin taas koolla Hollannissa, mä olin siellä mukana. Ja silloin muotoiltiin uusi Amsterdamin julistus. Silloin kokous ei ollut Amsterdamissa, mutta oli kumminkin Hollannissa paikakunnalla, jonka nimeä mä en osaa lausua, että en edes yritä kertoa, missä päin Hollantia silloin oltiin. Ja Amsterdamin julistus silloin kirjoitettiin ja hyväksyttiin maailmanlaajuisesti ja mä otan tässä niin ne pääkohdat sangen lyhennettyinä, eli ne on aika pitkälle sellaiset, joihin, tai voisi sanoa, että näihin minäkin ajatteluni perustan. Ensimmäinen kohta. Humanismi on eettistä. Humanistit ovat vakuuttuneita siitä, että moraalisuus on erottamaton osa ihmisyyttä ja perustuu toisten ymmärtämiseen ja huolenpitoon toisista. Eikä edellytä ulkoista vakuutusta. Toisena, humanismi on järkevää. Humanistit ovat vakuuttuneita, että maailman ongelmien ratkaisut löytyvät pikemmin ihmisten ajattelusta ja toiminnasta kuin jumalallisesta asioihin puuttumisesta. Humanismi puoltaa tieteen käyttöä ihmiskunnan hyvinvoinnin ongelmissa. Samalla kuitenkin inhimillisten arvojen on säädeltävä tieteen ja tekniikan käyttöä. Kolmanneksi, humanismi tukee kansanvaltaa ja ihmisoikeuksia. Neljänneksi, humanismi edellyttää, että henkilökohtaiseen vapauteen tulee liittää yhteiskunnallinen vastuu. Humanismi ei ole sitoutunut uskonkappaleisiin eikä se edellytä kannattajiltaan minkään opinkappaleiden tunnustamista. 5. kohta. Humanismi tarjoaa yhden vastauksen siihen, että monet etsivät vaihtoehtoja dogmaattisille uskonnoille. Humanismin mukaan luotettava tieto todellisuudesta ja ihmisistä syntyy jatkuvassa kokemusten arvioinnin ja korjaamisen tapahtumasarjasta. 6. kohta. Humanismi arvostaa taiteellista luovuutta ja mielikuvitusta. Ja 7. humanismi on elämänkatsomus, joka tavoittelee hyvää elämää kannustamalla ihmistä eettiseen ja luovaan elämään. Itse varsinainen teksti on huomattavasti pitempi. Tämä on tiivistelmä, joka löytyy Wikipediasta. Tämä löytyy myös suomeksi nimellä Amsterdamin julistus. Virallista suomennosta ei ole kukaan tehnyt, mutta pari hyvää suomennosta sieltä löytyy saman tien. Mutta se on sen verran pitkä, että minulla piti olla muistitikulla kaikki, mutta niin kuin yleensä aina, jos jokin pettää, niin se pettää. Yleensä tekniikka pettää. Kiitos. Minun lähtökohta tämmöisen yhteiskunnallisen aktivismiin niin on lähtenyt myös rauhanliikkeestä. Ja komppaan siinä Eikkaa, että
Sitten toisaalta niin kuin tällä hetkellä olen punavihreä feministi. Ja uskonnossa on hyvin paljon sellaista, joka puuttuu naisen itsemääräämisoikeuteen. Mutta sitten taas minun uskonnottomuus on niin kuin hyvin silleen käytännönläheistä. Että mulla on niin kuin aivan vierasta, että antaa jotakin Herran haltuun. Eli mä oon itse vastuussa teoistani. Ja sitten on näitä, jotka sanoo, että jos ei teille ole uskontoa, niin mihin te sitten uskotte? Onhan moraali yleispätevä. Se on kaikilla ihmisillä. Sitten mä oon vielä kaiken lisäksi erittäin naivi. Minä yleensä yritän kaikista ihmisistä löytää jotakin hyvää. Ja sitten niin kuin tällä hetkellä, miten menee Suomessa, että jos ajatellaan, että meidän hallitus on, heillä on johtolankana koti, uskonto, isänmaa, niin kenen etua he ajavat tällä hetkellä? Missä on heidän myötätuntonsa köyhiä kohtaan, eläkeläisiä kohtaan ynnä muuta? Että mä oon kuvitellut, että kristilliset elävät hyveellistä elämää. Mutta että todellakaan mulla ei ole tekniikkaa eikä muistiinpanoja, että mä oon tämmöinen erittäin maanläheinen ihminen. Ja todellakin niin se minun uskonnottomuus, niin se on niin mun järjen kulkua vastaan. Että se on niin ollut ihan niin murrosikäisestä lähtien. Ja mä kieltäydyin menemästä rippikouluun. Siihen aikaan maksettiin keskikoulu ja isä väitti aina joka kevät sanoi, että hän ei maksa koulua, ellei minä menen rippikouluun. Ja tätä kiistaa jatkettiin, kunnes isä kyllästyi. Että tavallaan niin kuin mun mielestä semmoinen käytännönläheisyys ja se, että mä todellakin olen itse vastuussa teoistani, eikä mikään muu, tai että menen ehtoolliselle, pyytään syntini anteeksi ja ne sitten häipyy jonnekin. Että kaikki tämmöinen on mulle vaan niin vierasta. Että jos haluaa käytännön ihmistä, niin se on sitten minä tästä porukasta. No niin, täällä on Esa Ylikoski ja mulla on opetusalan taustaa, että on ollut peruskoulussa, lukiossa, kansanopistossa ja tällä vuosituhannella humanistisessa ammattikorkeakoulussa opetushommissa ja tutkimuskehittämishommissa. Ja kyllä tämän humanismin ja vapaa-ajattelun lähtökohta on toisaalta tämä maailmankuvallinen, tiedepohjainen maailmankuva, sitten myöskin tämmöinen tapakulttuurinen puoli, uskonnoton tapakulttuuri. Ja kolmanneksi humanismiin kuuluu käytännöllisyys siinä mielessä, että tämmöinen yhteiskuntapoliittinen asioiden edistäminen niin kuin humanismin ja ihmisoikeuksien eteen myöskin niin kuin käytännössä. Ja tämä ehkä syntyi tämä viimeksi mainittu sitten tuolta koulukokemuksista, kun aloin opettaa historia- ja yhteiskuntaopin lisäksi myöskin uskontojen historiaa ja siveysoppia, joka muuttui 85 elämänkatsomustiedoksi, ja huomasin, että oppilaitoksissa on tätä uskonnollista painostusta ja ihmisoikeus, tai sanotaanko syrjintää ja yhdenvertaisuuden puutetta, uskonnonvapauden puutetta, erityisesti uskonnottomien osalta. No, ehkä tästä jaan kyllä hyvin pitkälle, mitä tässä sanottiin, mitä Roope sanoi, Eikka sanoi ja niin edelleen. Mutta tähän toimintaan liittyy se, että vapaaehtoistyö pohjalta on toiminut Vapaaehtojen liitossa, on sen luottamustoiminen pääsihteeri ja olen myöskin liiton ehdottamana ollut ihmisoikeusvaltuuskunnan jäsenenä nyt maaliskuussa päättymässä olevalla toimikaudella. Ja täytyy sanoa, että tähän yhteiskunnalliseen toimintaan humanismin nimissä ja merkeissä niin on antanut hyvää pohjaa sen meidän vaatimusten ihmisoikeuspohjaisuus, eli yhdenvertaisuus, uskonnon ja omantunnon vapaus tai ajatuksen, uskon omantunnon vapaus
Ja toki sitten myös sananvapaus yhtäältä ja sitten yksityisyyden suoja on myöskin semmoinen, joka nyt tässä nousee. Ja tuossa torstaina on oikeusministeriön järjestämä tällainen perus- ja ihmisoikeustoimintaohjelman valmistelun kuulemistilaisuus. Ja ajattelin siellä tuoda esiin sitä, että nyt kun uusi yhdenvertaisuuslaki tuli voimaan juuri, ja se velvoittaa laatimaan yhdenvertaisuussuunnitelmat, niin siellä myöskin tämä yhdenvertainen kohtelu uskonnosta tai vakaumuksesta riippumatta niin tulee vahvasti mukaan, ja ylipäänsä siis tämä yhdenvertaisuuden ja uskonnonvapauden suhde. Samaten uskonnonvapauden ja yksityisyyden suojan suhde. Nämä käytännössä sitten tarkoittaa esimerkiksi kouluissa sitä, että just mainitun elämänkatsomustiedon vajaakäyttöä aiheuttava syrjintä lopetettaisiin ja koulut niin kuin tukis uskonnottoman, katsomuksesta neutraalin katsomusaineen kehittämistä. Ja sitten siihen liittyy myös tämä avaamisvaatimus, kun esimerkiksi lapsiasiavaltuutetun lausunnossa todettiin peruskoulun lukiolaista, että tämä nykyinen tilanne, jossa tiettyihin uskonnollisiin yhdyskuntiin eli kirkkoon vauvana liitetyt kasteseremonian kautta käytännössä myös juridisesti liitetyt lapset ja nuoret ei pääse elämänkatsomustietoa valitse, tai eivät pääse elämänkatsomustietoon, heidän vanhempansa ei voi valita. Ja lisäksi voi ajatella myös lukiolaisten kohdalta, että se on mielestäni lapsen oikeuksien sopimuksen vastainen, koska lapsen oikeuksien sopimuksessa kuitenkin ikäkausi pitäisi ottaa huomioon. Ja se, että kun lukiolaiset voi muut kurssit, pakolliset ja vapaaehtoiset valita, niin kyllä myöskin tämä oikeus valita uskonnon ja elämänkatsomustiedon välillä pitäisi säilyttää. Se, mitä me nyt uutena tuodaan esiin, muun muassa nyt ensi torstaina, tai on jo tuotu esiin, on tämä yksityisyyden suojan näkökulma, kun ihan 2-3 vuotta sitten Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on tuonut esiin, että ihmisten ei olisi pakko tuoda esiin julkisesti omaa uskontoa tai vakaumusta. Eli että vaikka meillä on niin kuin oikeus kuulua ja liittyä ja harjoittaa ja julistaa, niin meillä on myöskin oikeus olla kuulumatta uskonnolliseen yhdyskuntaan, oikeus erota, oikeus olla harjoittamatta uskontoa ja oikeus olla tuomatta julki omaa uskontoa tai vakaumusta. Ja nythän meillä on sellainen tilanne kouluissa, jopa päiväkodeissa, kouluissa, lukioissa, armeijassa, että viran puolesta rehtorit ja opettajat, henkilökunta järjestää yhden uskonnon, tämän meidän valtauskonnon uskonnonharjoitusta, ja sitten kaikki joutuu valitsemaan. No nyt kirkon jäsenet saa jopa valita, jopa armeijassa saa nyt viime kesästä lähtien valita, mutta myöskin muut joutuu valitsemaan, ja myös kirkon jäsenet joutuu valitsemaan, että osallistuuko jumalanpalvelukseen vaiko en. Ja se on sellainen tilanne, joka myöskin suomalaisia, mutta myöskin maahanmuuttajataustaisia ajatellen, niin voi olla aika kiusallinenkin kysymys, että jos en osallistu, niin se tulkitaan jonkunlaiseksi demonstraatioksi, tai tulkitaanko se koulun johdon taholta demonstraatioksi. Ja nyt voidaan sanoa myöskin, että armeijassa on järjestetty nyt sellainen paraatikatselmukseen liittyvä seremonia juttu, että paraatikatselmuksessa on edelleen jumalanpalvelus, mutta ne varusmiehet tai sotilaat, jotka ei halua osallistua siihen, he joutuu poistumaan kesken kaiken rivistä taka-alalle ilman, että on mitään erityistä ohjelmaa. Ja tämä tapahtuu televisiokameroiden edessä ja suuren paraatiyleisön edessä. Eli tässä tietysti voidaan olla sitä mieltä, että ihmisten pitää olla oman katsomuksensa takana, mutta sitten toinen näkökulma on se, että tämä rikkoo ihmisten yksityisyyden suojaa pakottaessaan televisiokameroiden edessä joko demonstratiivisesti poistumaan uskonnonharjoituksesta tai seuraamaan sitä. Eli tällaisia asioita me nostetaan esiin, ja niitä on toki joitakin muitakin, jotka liittyy valtiokirkollisiin erityisoikeuksiin, mutta tältä pohjalta.
Näin, käydäänkö vielä yksi kierros, jos panelistit haluavat kommentoida toisten puheita. Mä voisin tuohon äskeiseen Esan puheeseen sanoa, mä oon aina ihmetellyt entisenä ET-opettajana, että kyllä se ET on vaarallinen aine, kun sinne ei kukaan tahansa saa tulla. Niin yksi tapa lähestyä tietysti sekulaarihumanismin määritelmää on myöskin katsoa tunnettuja sekulaarihumanisteja. Tämmöiset 4 nimeä kuin Richard Dawkins, Daniel Dennett, Sam Harris ja Christopher Hitchens yleensä kuvataan ateismin tai uuden aallon ateismin niin kuin supertähtinä, joiden kirjat on myynyt miljoonia kappaleita, mutta he ovat mitä suurimmassa määrin myöskin sekulaarihumanisteja. Tietysti mielessä tämmöinen termi ateisti on, vaikka esimerkiksi mäkin olen ateisti, niin ehkä nykyään, niin kun jos pitäisi valita yksi termi, niin kun jolla haluaa itseään kuvata, niin se kuulostaa hieman kapealta. Koska siinä sanotaan, että en nyt usko Jumalaa, mutta saatanpa tietysti uskoa johonkin muuhun. Mutta sekulaarihumanisti on ehkä siinä mielessä niin mukavampi, että se määrittelee laajemmin, mihin mä en usko, ja määrittelee laajemmin myöskin, mitä mä pidän tärkeänä ja arvomaailmaa ja muita asioita. Muita termejä esimerkiksi on naturalisti, eli en usko yliluonnolliseen, vaan uskon, että kaikki mitä on olemassa on luonnollista ja tutkittavissa, tieteen keinoilla tutkittavissa olevaa. Sitten semmoinen termi on myös kuin rationalisti, eli on sitä mieltä, että ihmisen järjen käytöllä meidän tulee ja voidaan rakentaa sekä maailmankuva että moraali. Se on aivan totta, että järki on erehtyväinen, mutta niin kuin joku kuuluisa henkilö sanoo, niin vaikka se on erehtyväinen ja heikko, niin se on kuitenkin paras ja luotettavin väline, mitä meillä on verrattuna esimerkiksi auktoriteetteihin. Usein tosiaan kuulee, niin kuin tässä sanottiin, että jos ette sitten usko Jumalaan, niin onko raha nyt sitten teille Jumala tai onko joku kunnia tai mitä tahansa, keksitään tämmöisiä vaihtoehtoisia, mutta jos niin paljon laajennetaan Jumalan määritelmää, että rahakin on Jumala, niin sitten kaikki ovat kyllä polyteisteja ja monijumalaisia. Että se on ehkä vähän turhaa. Se on ehkä vähän turhaa siinäkin mielessä, että välillä ihmettelee, miksi uskonnolliselle ihmiselle, niin jos keskustelee uskonnollisen ihmisen kanssa, niin miksi joskus heille tuntuu olevan tärkeää, että minäkin olen jollain tavalla uskonnollinen mukamassa. Et miksei voi ajatella rehellisesti, että no, minä olen uskonnollinen ja sinä et ole uskonnollinen ja molemmat on ok näin, mutta että jotenkin, että onko siinä jonkinlainen niinku, vähän niin kuin alemmuuden tunnon fiilis, jos ajatellaan, että minä uskon Jeesuksen, mutta kyllä sinäkin johonkin varmasti uskot, että et sinä ole yhtään sen parempi. No joo. Joo, tässä niin näin kouluihmisenä, niin mä oon kauan ihmetyttänyt se, että koululla on oikeus pitää yllä rekisteriä ihmisten uskontokunnasta ja se on hyvin ratkaiseva sitten monissa asioissa. Monissa muissakin tilanteissa meillä on oikeus niin olla ilmaisematta omaa uskontokuntaamme. Ja miksi koulussa pitää se sitten pitää niin tarkasti kiinni ja sitten myöskin estää oppilaita osallistumasta elämänkatsomustiedon opetukseen. Et mä oon nyt, Satu, kauanko se ET olikaan ollut olemassa? Niin 30 vuotta, niin vai 30 vuotta ja mä oon sitä sen aikaa opettanut sitä ennen tosiaan myös uskontojen historiaa ja siveyssoppia, mutta se on ollut koko ajan niin kuin tämmöinen suuri ongelma, että sellaiset oppilaat, jotka haluaisivat osallistua elämänkatsomustiedon opetukseen, eivät pääse sinne sen takia, että vanhemmat kuuluvat kirkkoon. On ollut jopa sellaisia tilanteita, joissa vanhemmat sanovat, että he joutuvat kuulumaan kirkkoon
työnsä tai muun asian takia, mutta haluaisivat lapsensa elämänkatsomustiedon opetukseen, mutta se ei onnistu. Ja myöskin sellaisia tilanteita, joissa 15-vuotias nuori olisi halunnut erota kirkosta ja tulla elämänkatsomustiedon opetukseen, ja on vuosien mittaan ollut mukana. Onneksi elämänkatsomustiedon opettaja ei ole vastuussa siitä, että hänen pitäisi tutkia näitä uskontokuntia, koska mullakin on käynyt joskus tilanne, että oppilas on ilmoittanut rehtorille, että hän on eronnut kirkosta ja siirtyy ET-opetukseen, mutta ei sitten sitä todellisuudessa ole tehnytkään. Mutta se on sitten rehtorin vastuu onneksi. Mutta tämä niinku sellaisena yhtenä asiana, ja toinen tosiaan se, että myöskin koulun uskonnollisissa tilaisuuksissa kaikilla oppilailla on oikeus kieltäytyä siitä, mutta sitten mitä koulu järjestää tilalle, niin se on hyvin vaihtelevaa edelleenkin eri paikoissa. Joo, kouluhan on hyvin mielenkiintoinen, että koululaisten pitäisi mennä kirkkoon, vaikka aikuiset eivät mene. Saattavat käydä häissä, hautajaisissa, ristiäisissä, mutta muuten ei. Mutta että miksi sitten koululaisten pitäisi välttämättä siellä kirkossa käydä? Ja me ollaan esitetty sellaista ratkaisua, että jos koulussa välttämättä pitää jotakin kirkollista toimintaa olla, niin se pitäisi sitten olla koulupäivän ulkopuolella. Ja sitä ei myöskään sanota suoraan oppilaille, että kenenkään ei tarvitse osallistua näihin kirkollisiin menoihin. Että myös he, jotka kuuluvat kirkkoon, niin he voivat sanoa, että en mene. Ja pahimmissa tapauksissa on näitä, että kun on joulukirkko, jossa jaetaan todistukset, siis nykyään tarhoissa on vähemmän, mutta sielläkin on näitä pikkukirkkoja sun muita ja ei muisteta ilmoittaa vanhemmille. Ja periaate on se, että pitäisi ilmoittaa hyvissä ajoin, että tämä joku tilaisuus on tulossa ja myös mikä se vaihtoehtoinen ohjelma on. Että kouluajan ulkopuolella sitten, jos jotakin on. Mä olen itse ollut töissä lastentarhasta yliopistolle asti, joko opettajana tai avustajana ja vielä ruotsinkielisellä puolella, ja siellä niin kuin koulussa on vielä härskimpää menoa. Että mä en tiedä, että mistä tämä johtuu, että ainakin täällä pääkaupunkiseudulla, kun mä asuin Vantaalla, niin tämä seurakunta oli myös tämmöinen niin sanottu ett svenskt rum, eli siellä saa puhua sitä äidinkieltään. Ja Vantaalla tämä ruotsinkielinen väestö, niin heidän kirkkoon kuulumisensa on paljon korkeampi kuin suomenkielisellä väestöllä. Että se on semmoinen, missä voidaan seurustella omalla äidinkielellä. Mutta sitten komppaan ne Eikkaa justiin näissä rekistereissä kanssa, että jos kysyy keneltä tahansa, että onko sinun mielestä uskonto yksityisasia? Kyllä. No miksi se on sitten julkinen ja rekisteröidään, kun lapsi menee kouluun? Että se on hiukkasen outo asia. Mut, joo, ei muuta. Joo, tuosta tuli mieleen tästä kirkkoon menemistä. Itse muistan 7-vuotiaana ekaluokkalaisena pohtineeni, kun vietiin kirkkoon, niin se niinku vielä niinku mahtui jotenkin raameihin, että siellä pappi puhui outoja väittämyksiä, mutta sitten meni yli ymmärryksen, kun oletettiin, että meidän pitää niinku lukea itse uskon tunnustus, että me niinku yhtäkkiä kerrotaankin, että me uskomme näin, ja se jäi vahvasti mieleen, että ihmettiin, miten tässä nyt voidaan olettaa, että me näin välttämättä uskoisimme. Nythän siis vauvat eivät synny minkään uskonnon edustajana, ja se on mun mielestä väärin, että lapsia edes luokitellaan sillä tavalla, että sanotaan, että tuossa on kristittyjä lapsia, tuossa on muslimilapsia, tuossa on juutalaisia lapsia. Korkeintaan voidaan sanoa, että tuossa on lapsia, jotka ovat niin kuin muslimivanhempien perheestä tai jotain tämmöistä näin. Ajatellaan, kun absurdia, jos sanottaisiin vaikka, että no, vanhemmat sattuu äänestämään kokoomusta, niin meillä on kokoomuslapsia nyt tässä ja tuossa on vasemmistolapsia. Eihän me ajatella, että tämmöiset poliittiset jutut periytyy automaattisesti vanhemmilta lapsille, niin ei mun mielestä ei pitäisi
uskonnollisen tai maailmankuvankaan periytyä. Et itse omien lapsieni kohdalla on ollut hyvin, hyvin tarkka, että en ole lähtenyt mitenkään kertomaan heille yhtä totuutta, vaan etsikööt itse ja kysykööt sitten muilta ja keltä haluavat ja löytäkööt mitä löytävät. Että tärkeää olla oma asia. Niin, tämä on nyt tämä, että voiko koulu järjestää jumalanpalveluksia, yhden uskonnon jumalanpalveluksia, on niin semmoinen, voisiko sanoa, nyt ihmisoikeuskysymys, joka on mahdollista ottaa uudelleen harkintaan, että nämä tietyt Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen päätökset ja myöskin tämä yhdenvertaisuuslaki oikeuttaa asettamaan sen kysymyksen, ja myöskin tuo apulaisoikeuskansleri otti sen kannan, että koulun ei tulisi tai järjestää ylipäänsä tätä tilaisuutta, mutta sittenhän siinä kävi niin, että perustuslakivaliokunta ja nyt sitten opetushallituksen ohjeissa sanotaan, että koulu voisi järjestää uskonnonharjoitusta, mutta se ei ole siis välttämätöntä ja joka tapauksessa se ei perustu lakiin. Eli se ei ole lakisääteinen tehtävä. Sen sijaan opetussuunnitelma sanoo, että opetuksen pitää olla poliittisesti, uskonnollisesti ja katsomuksellisesti sitoutumatonta ja myös kaupallisesti sitoutumatonta. Eli tässä on tämmöinen suuri ristiriita tavallaan, että niin kuin tapakulttuurin voimasta, vaikka siis, ja kun näitä on poistettu laista, aikaisemmin se on säädetty, aikaisemmin on ollut myös yliopiston avajaisissa pitänyt olla jumalanpalvelus, aikaisemmin on lain mukaan eduskunnan avajaisissa pitänyt olla jumalanpalvelus, mutta ne on poistettu laista, mutta silti järjestetään ja nyt siis tämä oikeuttaa asettaa tämän kysymyksen tästä. Ja tämä perustelu vielä, nyt kun tämä meni tähän käytännön yhteen asiaan, niin siis, että myöskin nythän oikeudessa niin todistajavalasta poistettiin tämä, että piti arpoa tai valita, että vannooko uskonnollisen valan kaikki valtia ja kaikki tietävä nimissä vai kunnia omantunnon kautta. Niin sitä perusteltiin sen poistamista, yhdistämistä yhteiseen valaan juuri sillä, että tätä ei ole tarvitsisi niin paljastaa. Mutta nyt meillä on vaatimuksena myös, että sotilasvalassa tulisi paljastaa ja mun mielestä yhtä hyvin myös ministerivalasta. Eli sen takia tästä nyt, koska tämä on tällainen ehkä niin kuin uusi asia ja se, että totta kai jos koulu järjestää jumalanpalveluksen, se on parempi, että siellä on hyvä vaihtoehtoinen tilaisuus. Eli se on niin kuin se toinen juttu, että näitä vaihtoehtoisia tilaisuuksia kehitetään, mutta haluan tässä nyt korostaa, että nämä vaihtoehtoisten tilaisuuksien rulettien pyörittäminen ei ole se kestävä ratkaisu, vaan se on kestävä ratkaisu, että päiväkoti tai koulu tai eduskunta tai armeija ei niin kuin virka-aikana rehtorin ja opettajien ja henkilökunnan toimesta organisoi yhdenkään varsinaista uskonnonharjoitusta. Sen sijaan ihmiset voi itse harjoittaa sitä ja koulun jälkeen tai palvelusajan jälkeen armeijassa niin edelleen voi olla näitä. Mutta tämä nyt ehkä korostui tässä kovasti, mutta se on yksi keissi. Muitakin asioita on. Koulu on. Koulu on sellainen tietysti, jonka jokainen jotain tietää koulusta. Tässä nyt vilahteli, mutta on varmaan hyvä tuoda esiin myöskin sit se, että perhejuhlia voi järjestää myöskin siviilisysteemillä. On olemassa sellainen kuin pro-seremoniat, minkä perustajia nämä kaksi liittoa esimerkiksi ovat. Sieltä voi tilata puhujan, kun lapselle saa nimen, nimiäiset, voi tilata puhujan häihin tai hautajaisiin ja viettää juhlavia tilaisuuksia, vaikka ei ne olisikaan kirkollisia. No sitten pitää varmaan päästää jo yleisö, ja kun Winter, joka on Humanistiliiton perustajajäsen, käyttää nyt ensimmäisen yleisöpuheenvuoron. Bästa deltagare, jag tycker det skulle vara vår frisinnade humanistiska anda att vi skulle ha den här diskussionen som tvåspråkig, så att jag kan berätta att Marit Fredlund och jag kan svara på frågor på svenska och alla paneldeltagare förstår eventuella svenska frågor. Och för min egen del så har jag varit aktiv på det här området sedan 1965,
då hade jag en artikel i tidskriften Nya Argus som hette Kring vår haltande religionsfrihet. Och den vållade en viss debatt i en del tidningar. Men vi står nog på nästan samma nivå fortfarande. Och jag håller helt med den senaste talaren om det, att vi borde få en ordentlig åtskillnad mellan stat och kyrka och inte ha det på det här sättet. Och för ceremonier, vi behöver ju ceremonier, men det finns andra möjligheter än att använda de kyrkliga myndigheterna för det. Sitten yleisökysymyksiä, kommentteja, olkaa hyvät. Ei sitä tarvitse pelätä. Mä voisin tässä välissä niin pitää mainoskatkon. 3 yhdistystä, Uskonnottomat Suomessa ry, Tampereen vapaa-ajattelijat ja Helsingin vapaa-ajattelijat ovat yhdessä perustaneet ja tehneet tämmöisen tietopankin. Sen nimi on Kantelupukki. Sinne on koottu kaikki tieto, mitä koulussa saa, mitä ei saa tehdä. Ja Irma, sä näyttää vaikka, tuossa pöydällä on niitä esitteitä. Niin se löytyy sieltä netistä, Kantelupukki. Ja siellä niin kuin opastetaan, että jos tulee ongelmia lasten tarhassa tai koulussa, että mitä pitää tehdä ja mitä voi tehdä. Ja siinä on se hieno pointti, kun ajattelee, että meidän maa on pitkä ja suuri. Ja varsinkin maaseutukunnissa niin monet ei halua leimaantua. Niin siellä pystyy myös tehdä näitä kanteluita anonyymisti. Eli yhdistys ottaa ne nimensä. Ja useimmiten niin tämän yhdistyksen, tai siis tämän Kantelupukin porukan juristi saattaa soittaa rehtorille ja sanoa, että teidän koulussa tehdään näin, että näin ei voi tehdä. Niin sieltä tulee useimmiten semmoinen vastaus, että ai niin, ei me ole ajateltu. Että se vaan niinku tehdään niinku ennenkin. Ja sitten taas niinku, jos on pieni paikkakunta, niin vanhemmat ei halua saada sitä räyhääjän leimaa. Että käykää netissä katsomassa Kantelupukkia, tuosta voi ottaa niitä esitteitä. Ja Irma puhui myös näistä pro-seremonian, niin heillä on myös tämmöinen kirja, jonka nimi on Perheen omat juhlat, siviiliseremoniat häistä hautajaisiin. Ja pro-seremonioilla, en tiedä onko se nyt avattu vai ollaan avaamassa, niin tämmöinen nettikauppa. Että sieltä hyvin paljon pyydetään näitä nimiäistodistuksia, haltiakummitodistuksia ja tämmöisiä. Ja siellä on tosiaan muusikoita ja puhujia. Eipä muuta, mutta katsokaa Kantelupukki netistä. Se on hauska nimi mun mielestä. Täällä on tosiaan tätä materiaalia. Tuolla on uutta vapaa-ajattelijaa, sitten näitä muita ja viime vuoden humanisteja. Täytyy sen verran omaa häntää nostaa. Tämä katsomusviikko sai minut niin kovasti miettiä, että mikä tämä sekulaarihumanismi on. Ja näissä 2 lehdessä vuodatan koko sydämeni sinne, että niitä voi ottaa ja tutustua, jos haluaa. Niin, niitä kysymyksiä. Mistä se muuten johtuu, että Suomessa, siis koko maassa 72,5% kuuluu evankelis-luterilaiseen kirkkoon. Tietysti on sitten muitakin kirkkokuntia, mutta siis niin paljon kuitenkin kirkon ulkopuolella. EU:n mukaan uskonnottomia voi olla ateistit, agnostikot, uskonnollisesti välinpitämättömät. Mutta onko ihmiset sitten yleensä, olemmeko me ihmiset niin välinpitämättömiä, että me emme halua sitten sitoutua mihinkään muuhunkaan katsomukseen, kun jos emme halua sitoutua uskonnolliseen katsomukseen? Mitäs mieltä olette? Humanistiliiton puheenjohtajana mä niin kovasti kaipaisin lisää jäseniä. Vapaaehtoillahan on ollut muutamia vuosia tämmöinen palvelu kuin eroakirkosta.fi webissä ja nykyään yli 90% kirkosta eroamista tapahtuu tätä kautta ja satoja tuhansia on sitä kautta eronnut. Mutta että kyllä se vaikuttaa aivan selvältä, että on 3 ihmisiä. On ihmisiä, joilla on uskonnollinen maailmankuva. Sitten on ihmisiä, joilla on selkeästi uskonnoton maailmankuva.
Mutta kyllä valtaosa ihmistä tänä päivänä tuntuu olevan tietyllä tavalla hällävälistejä tai maailmankuvattomia sille, että ei sillä ole oikeastaan juuri merkitystä. Asioita ei ole, maailmankuvaiset asiat ei juuri kiinnosta tai niitä ei juuri pohdittu. Että se on se oikeastaan suurin ryhmä, voisi sanoa, tänä päivänä. Ja ehkä ihan ok näin. Mikäs siinä? Mennäänkö kierros? Joo. Se oli tiukasti kiinni. Eikä vielä seisoo päällä. Joo, siis tosiaan Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen luonnehdinta uskonnottomista oli, että ateistit, agnostikot, skeptikot tai uskontojen suhteen välinpitämättömät. Ja tämä herättää siis sen kysymyksen, että kun kirkkoon ja uskonnollisiin yhdyskuntiin kuulumattomia ihmisiä on tietty määrä, niin osa heistä saattaa olla uskonnollisia, että he ei kuulu viralliseen helluntai-yhdistykseen, mutta ovat silti niin kuin uskonnollisia. Eli olen valmis myöntämään sen, että osa uskonnollisiin yhdyskuntiin kuulumattomista voi olla uskonnollisia, mutta toisaalta niin kun katson, että Evolut-kirkon jäsenissä on aika paljon uskonnottomia katsomukseltaan. Ja tämä tulee esiin myöskin Evolut-kirkon laajoissa omissa kyselyissä. Esimerkiksi tämä Gallup Ecclesiastica, jo 2011 lukemat ja nyt 2015 lukemat todennäköisesti, mitä on julkaistu, mutta suurin osa ei ole vielä julkaistu, niin kertoo, että Evolut-kirkon jäsenistä suurin osa, siis vaikka puhutaan aikuisjäsenistäkin tietysti, että siinä vajassa 4 miljoonassa on mukana alaikäisiä lapsia hyvin paljon, mutta sitten näitä aikuisiakaan, niin he eivät siis usko sitä uskon tunnustusta, sen uskon tunnustuksen keskeisiä rooleja. Ja tämä on niin kuin semmoinen mielenkiintoinen sosiaalipsykologinen asia, koska tavallaan kuitenkin yhteiskunnallisestikin niin Evolut-kirkon johto ja kirkkohallitus kuitenkin puhuu ihan poliittisissakin asioissa, ihmisoikeusasioissa, niin tämän suuren melkein 4 miljoonan jäsenistön nimissä. Ja kuitenkin he niin kuin ehkä katsomuksellisesti edustaakin vähemmistöä. Eli Suomen kansan vähemmistö kirkon omien tutkimusten mukaan uskoo kirkon uskontunnustusta. Eli tässä on tällainen niin kuin paradoksi. No siitä tietysti seuraa, että on ihan oikeutettua tuoda esiin tätä eroa kirkosta palvelua. Että jos kirkossa ei olisi tätä lasten pakkojäsenyyttä, niin ei tietenkään olisi ehkä ihan edes, en usko, että vapaa-ajattelijat olisi ylläpitämässä eroa kirkosta. Ei meillä ole mitään muutakaan niin kuin yhdistyspalvelua. Että se perustuu ihan täysin tähän valtiokirkolliseen erityisasemaan ja lasten liittämiseen. Että tiedättekö, kuinka paljon kirkkoon on liittynyt aikuiskasteessa viime vuonna, niin aikuisia, jotka on niin kuin kastanut. Niitä on siis alle 300, 260 henkilöä. Se on tietysti, jos vapaa-ajattelijoihin liittyisi 260, niin oltaisiin kyllä iloisia, koska meillä on alle 2000 jäsentä, niin 260 ihan hyvin mahtuisi riveihin. Mutta kuitenkin toisaalta, kun puhutaan isosta organisaatiosta, se, että 260 aikuista liittyy. Mutta sen sijaan siellä on liittynyt, mikä se lukema nyt olikaan, siis tämä ikäluokka, 60 000 tai jotain, siis 1-vuotiaista lasta liittynyt. Siinä on aikamoinen epäsuhde. Joo, taas voisi olla hieman erikoista, jos kokoomukseen tai vihreisiin liitettäisiin vauvat jo, ja sitten siitä olisi hankalaa itse erota, vaikka halusikin, mutta jotenkin siihen on vaan totuttu, että kirkon kohdalla tämä on ihan normi juttu. Yksi asia, mistä ei ole mainittu nyt ollenkaan, niin tämä, joka on meillä hyvin ajankohtainen, maahanmuuttajat ja ylipäätänsä ulkomaalaiset, jotka tulee Suomeen, niin heillehän pitäisi ensimmäisenä sanoa rajalla, Suomessa on uskonnonvapaus. Ja tällä hetkellä, niin kun tulee näitä maahanmuuttajia Irakista, Iranista, niin oletuksena on aina, että he ovat kaikki islamiuskoisia. Ja osa heistä on paennut sieltä, koska
on maita, jossa ei suvaita, sä et voi olla uskonnoton tai tuoda sitä edes ilmi. Mutta meillä sitten oletetaan, että nämä kaikki, niin ruvetaan heti ensimmäiseksi puhumaan, että mistä te saatte hiljaisen rukoustilan ja muuta. Niin, ja he ei välttämättä niin kotimaassaan, he ovat saattaneet olla hyvinkin ei hirveän uskovaisia, mutta sitten täällä oletetaan, kun he tulevat, että kaikki ovat uskovaisia. Mutta se ensimmäinen, mitä kaikille pitäisi sanoa, on, että Suomessa on uskonnonvapaus. Ja muslimimaistahan tulee siis uskonnottomia pakolaisia tänne myös, koska nimenomaan uskonnottomana on vaikea elää muslimimaassa, niin ei pidä tosiaan automaattisesti olettaa ihmisten uskontoa sitä niiden taustamaasta. Joo, tässä siinä suomalaisessa suhtautumisessa näihin turvapaikanhakijoihin voisi kertoa sen, mitä kun mä oon tuolta pieneltä paikkakunnalta, niin meidän naapurikunnassa on sitten seurakunnan leirikeskuksessa vastaanottokeskus väliaikaisesti. No mitä seurakunta on siellä seurakunnan ylläpitämässä vastaanottokeskuksessa sitten tehnyt? On alettu järjestää tutustumisiltoja kristinuskoon. Eli nämä kuulemma herättävät suunnatonta kiinnostusta näissä turvapaikanhakijoissa. En tiedä kuinka monta heistä sitten käy. Mutta yksi, minkä mä olen huomannut, mä olen yksi näistä pro-seremonioiden puhujista kaiken muun ohessa. Ja huomannut sen, että nyt alkaa niin kuin entistä enemmän tulla nimiäisiä mukaan. Yksi sellainen, mikä on Suomessa ollut hyvin paljolti vaikuttavana, että sit hautajaisiin pyydetään ulkopuolinen puhuja. Se on tietysti vaikea. Kyllä mä tiedän sen, että sitten kun mä oon ollut oman läheiseni hautajaisissa, niin ei siitä puheesta tule mitään, koska mä alan itkeä, jolloin on helpompi pyytää ulkopuolinen puhuja. Mutta nyt on alkanut tulla myös nimiäisiä hyvin paljolti. Tässä kun on vertailtu eri Pohjoismaita, joissa kaikissa humanistiyhdistykset järjestävät myöskin näitä seremonioita, niin useimmissa muissa maissa niin nimiäiset on paljon enemmän käytetty palvelumuoto kuin hautajaiset. Meillä se hautajaiset tuntuu olevan tällainen, mitä halutaan sitten ulkopuolinen puhuja. No jos me kertoisimme, mitä me sitten yleensä teemme. Tietysti on lukeminen ja itse mietiskely, mutta mielelläänhän sitä keskustelee muidenkin kanssa ihan kasvatustenkin. Mutta nyt jos on rohkeita, niin ole hyvä. Mä voisin kysyä nyt ajankohtaisesti tästä, kun itsekin opiskelen yliopistossa ja mahdollisesti tulen opiskelemaan uskonnon opettajaksi, niin tästä yhteisestä katsomusaineesta, että mitä sitten osaisitte sanoa siitä ja mitä sen hyödyt on. Että luultavasti se ei ihan heti ole menossa läpi, vaikka sen takana on kovaa perinää. Siinäpä sen, meillä oli humanismin päivillä juuri puhetta tästä yhteisestä katsomusaineesta ja Eikka on aika jyrkkä tässä, annetaan Eikalle puheenvuoro. No en tiedä olenko mä jyrkkä, mutta siis mä oon tällä hetkellä siis sillä kannalla, että olisi nykysysteemi on sinällänsä suomalaiseen yhteiskuntaan melkoisen hyvin sopiva. Elämänkatsomustieto, sitten valinnanvarapaus Evolutista. Se, että tämä tilanne ei ole niin kuin yksi yhteen, eli evolutit eivät voi missään tilanteessa valita elämänkatsomustietoa, mutta jokainen uskontokuntiin kuulumaton lapsi voi mennä uskonnon opetukseen ja siihen hyvin usein koulunkin taholta vähän painostetaan, että kun on nämä ryhmäjärjestelyt tulee niin vaikeiksi ja näin edelleen. Mitä sitten olisi tämmöinen yhteinen oppiaine? Näissä muissa Pohjoismaissa on yhteinen oppiaine ja heidän edustajansa sanovat, että valitettavasti. Ja
se mitä siellä on, jos me ajatellaan, että mitä me halutaan siitä yhteisestä oppiaineesta. Me halutaan sieltä arvokysymyksiä, me halutaan sieltä eettisiä kysymyksiä, pohdiskelua, tämän tapaisista asioista. Mutta kuinka paljon niissä kysymyksissä on sitten loppujen lopuksi sitä, mitä me haluttaisiin, uskontojen näkemyksiä. Mitä me halutaan? Halutaanko me se, että ala-asteikäinen lapsi tietää, mitä hindut ajattelevat tästä ja tästä käytännön kysymyksestä, tai muslimista ajattelee tästä? Vai halutaanko heidän pohtimaan sitten erilaisia katsomuskysymyksiä ilman uskonnon painolastia? Ja se, mitä tällä hetkellä mikään näistä katsomuskysymyksissä on ollut nimenomaan, niin painotus siihen uskontotietoon. Me voidaan opettaa uskonnoista vaikka historian tunnilla, historian yhteydessä. Niin me opetamme. Niin. Ja silti haluttaisiin tämmöinen oppiaine, joka pohdiskelee eettisiä kysymyksiä ja arvokysymyksiä pohtien sitä uskonnon lähtökohdista. Mutta eihän ne kysymykset ole käytännössä juurikaan uskonnollisia kysymyksiä. Sitten on yksi, mitä on esitetty, niin on se, että tämä tulisi niin paljon halvemmaksi. Mutta käytännössä se pyörii ihan muutamassa miljoonassa, mitä tämä nykyinen järjestelmä maksaa kaikkiaan. Ja hyvillä opetusjärjestelyillä saadaan niin kulut aika pieniksi, jos ne tehdään todella hyvin. Ja jos meillä on riittävästi valitsijoita, se, että pidetään valitsijaryhmät pieninä, jos me ajatellaan, että Helsingissä on paljon eri katsomuksia, niin siellä silloin niin ryhmätkin nousee aika isoiksi. Ja silloin tavallaan, kun syntyy elämänkatsomustiedon ryhmä, niin jää yksi uskonnon ryhmä pois. Eli ei yhtään uusia kustannuksia sitten. Mutta tässä niin tavallaan ei ole ajateltu sitä käytännön tilannetta, mikä on kuitenkaan kouluissa. Ja toisaalta sitten se, mikä on tietysti, että edelleenkin tämä yli 70% suomalaisista kuuluu evankelisluterilaiseen-kirkkoon, niin jos me määritellään oppiaineeksi uskontotieto, niin ketkä siellä koulussa sitä tulisivat opettamaan. Kouluissa on aikamoinen joukko uskonnonopettajia, jotka olisivat siinä tilanteessa sitten työttömiä, jos heitä ei kelpuutettaisi ET-opettajiksi tai uskontotiedon opettajiksi, ja mikä muuttuisi siinä tilanteessa. Niin mä voisin jatkaa tuohon, että siis mun mielestä koulun pitäisi yhdistää eikä erottaa. Eli nythän niitä vipeltää jo ykköseltä se yhden ainoan viikkotunnin takia. Saattaa olla 6-7 eri ryhmää, että te menette tonne ja sitten kuskataan jollain taksilla johonkin. Että paras ehdotus, mitä mä oon kuullut, niin että pelkästään luokanopettajat pitää sen yhden viikkotunnin jonnekin 4. luokalle asti. Kyllä siellä kun luokassa on taatusti kaiken maailman moraalikysymyksiä ja pihatappeluita ja kinoja ja erimielisyyksiä ja muuta, mitä niin kuin pitäisi olla aikaa selvittää siellä luokkahuoneessa. Mutta nimenomaan se, että koulun pitää olla yhdistävä, ei erottava. Ja sitten se, että jos tulisi tämmöinen yhteinen katsomusaine, niin sehän vaatii ilman muuta niin täydennyskoulutusta. Ja enkä mä usko, että siinähän pitäisi olla mukana eteen kaikki opit plus sitten muuta. Ja mä oon sitä mieltä, että länsimäisessä yhteiskunnassa, kuten mekin eletään, niin kyllä se uskonto ja uskonnot kuuluu yleissivistykseen. Ja meillä on hyvin paljon, mä oon itse humanisti, kielitieteilijä ja valtiotieteilijä, niin kielessäkin meillä on hyvin paljon asioita, joita me käytämme, jolla on joku historia.
Mutta siis nimenomaan se, että koulun pitää yhdistää, ei erottaa. No niin, tämä katsomusainealatuhan päättyy huomenna, niin se tarkoittaa käytännössä nyt sitä, että ihan selvästi tässä mennään tällä tuntijaolla lähivuodet, koska uusi tuntijako astuu voimaan vasta ensi elokuussa, jolloin nämä katsomusainetunnit vähän vähenee. Että siinä mielessä on tosi ajankohtaista tämä ET:n elämänkatsomustiedon vahvistaminen ja myös se vaatimus sen avaamisesta kaikille. No mitä sitten seuraavalla tuntijakokierroksella tulisi, niin vapaa-ajattelijoiden kanta on kyllä se, että tämmöinen uskonnon opetus, niin se pitäisi lopettaa ihan kokonaan. Ja nyt kun me pohdittiin tätä tilannetta, niin tuossa liittovaltuusto otti sen kannan nyt vähän, että ainakin 4. tai 5. ensimmäiseltä luokalta se voisi jäädä pois. Eli silloin, niin koska tämä just, että tämä niin kuin Eikka tuossa sanoi, niin nämä monet kysymykset on muita kuin uskontojen prisman läpi tarkasteltavia asioita, tällaiset eettiset ja tapakulttuuriset ja kulttuurikasvatusasiat. Eli luokanopettajathan niitä katsomusaineitakin opettaa, mutta vähän huonoilla eväillä. Eli siis se voisi olla kulttuuri- ja tapakasvatusta alaluokilla. Ja jos sitten jonkunnäköinen katsomusaine myöhemmin tulee, niin se voidaan tosiaan jakaa sitten eri osiin. Eli siinä mielessä tällä mallilla nyt mennään ja sitten jos ja kun uutta tuntijakoa tehdään, niin se keskustelu pitää käydä ihan erikseen ja lähtien siitä, että mitään katsomusainetta ei tarvitse todellakaan aloittaa alaluokilta, vaan sitten katsoo erikseen näitä yläluokkia ja tämä elämänkatsomustiedon nämä saavutukset siitä, että katsomuksellisia, eettisiä, moraalisia kysymyksiä tarkastellaan myös muutenkin kuin uskontojen näkökulmasta, niin pitää säilyttää. ET:n perintöä ei saa missään vaiheessa sitten ikään kuin hylätä. No munkin mielestä voisi kokonaan katsomusaineet olla poissa kouluista. Ranskassa näin tehtiin kauan aikaa sitten ja mitään katastrofia siitä ei ole seurannut. Sinänsä jos opetetaan uskontotietoa tai maailmankatsomustietoa tai millä nimellä sitä nyt taas sitten kutsutaankaan, niin sitähän voi opettaa hyvin monella eri tavalla. Että jos ajattelee, että minä opettaisin uskontotietoa tai helluntai-seurakunnan saarnamies opettaa uskontotietoa, niin molemmat voivat puhua tietoa uskonnoista ja näkökulma on vaan vähän eri. Että kyllähän nämä Dawkinsin ja Hitchensin ja muut uusateismin aaltojen kirjat, niin nehän puhuvat uskonnoista, ne ovat uskontotietoa, mutta ne ovat eri vasta uskontotietoa. Et siinä mielessä sisältö on se, joka ratkaisee, eikä nimi, että mikä on mahdollista. Koululaki sanoo, että koulussa pitää opettaa parhaimpaan, viimeisimpään, tuoreimpaan tieteelliseen tietoon perustuvaa totuudenmukaista opetusta. Ja kaikissa muissa aineissa näin tehdään, paitsi uskonnossa. Että siinä on kyllä ristiriita. Ole hyvä. Nyt tulee vähän politiikkaa. On tullut mieleen, että voisiko tätä sekulaaria humanismia, sen niin objektiivisuutta ja tämmöistä puolueettomuutta käyttää jossakin näissä poliittisissa kuvioissa vähän niin kuin te olisitte tai olisimme konsultteja poliitikoille, mitä monet asiat on niin käytännön politiikan asiat on niin sidoksissa uskontoon ja uskonnollisiin ennakkoluuloihin. Kevyin esimerkki on varmaan se, kun Paavo Väyrynen sanoo, että Sipilä on tehnyt liiton lipilaarien ja lestadiolaisten välillä. No kyllä ihmisiä rupeaa kiinnostamaan, että mikähän se lestadiolaisten poliittinen vaikutus oikein on, mutta kukaan ei uskalla sitä kertoa kansalle. Eikö tämä porukka voisi olla se, joka rohkaistuisi vähän asiaa niin tarkastella objektiivisesti, mitä tämä nyt sitten merkitsee, kun Pohjois-Suomi on käytännössä lestadiolaisten hallussa. Ja ne ovat nyt sitten hallituksessakin noin vahvasti. Toinen vähän isompi esimerkki tulee mieleen tästä terrorismista ja maailman Lähi-idän tilanteesta lähinnä kun
tämä muslimien, sunnimuslimien yksi suunta on salafistit, jota Saudi-Arabia ennen kaikkea tukee ja sen naapurimaat. Ja se on vastuussa lähes kaikesta niin sanotusta jihadistiterrorismista. Mutta kun se on Yhdysvaltain imperialismin asialla tämä jihadismi, niin ei sitä Suomessakaan uskalla kukaan puhua. Ja jos esimerkiksi Saudi-Arabia tekee joku rumakin tempun, niin Suomen ulkopolitiikka on sidottu USAn kautta ja EUn kautta siihen, että ei sitä voi arvostella. Ja sitten niin kuin minulla on kokemus, että muslimien kesken läheskään ei Suomessa montakaan salafistia ole, mutta ei se ole helppo minkäänlaisen muslimin niin kuin julkisesti niin kuin mitenkään eritellä toista niin kuin oman uskonnon haaraa, eli kritisoida sitä. Se pitäisi olla joku tämmöinen objektiivisempi taho, joka niin kuin, edistää sitä keskustelua ja julkisuutta siinä asiassa. Siis tämä salafismi sittenhän on niin kuin Euroopan tilanteessa se, että ainoastaan Saksan tiedustelupalvelu on julkisesti todennut, että tämä salafistien perustamat sadat nämä moskeijat maailmassa niin ovat osaltaan tämmöisiä väkivaltaisen ideologian levittäjiä. Ainoastaan yksi tiedustelupalvelu on tämän uskaltanut todeta länsimaissa, vaikka se on niin täysin selvä asia. Että tätä selvä asiaa olisi kyllä jotenkin vähän selventää käytännössä. Kiitos. Suomellahan on kyllä ihmisoikeuspolitiikka, jota se noudattaa. Reaalipolitiikka voi sitten olla joskus vähän vaikeampaa. Esa halusi tähän esittää. Joo, tuohon ensimmäiseen ensiksi pyysin, mutta nyt täytyy sanoa kyllä, että ajattelin tuossa torstaina tuoda esiin myöskin, että siis Suomen pitää puuttua näihin myös uskontoon liittyviin ihmisoikeusloukkauksiin. Ja Saudi-Arabiassahan on kuolemantuomio jumalanpilkasta ja uskosta luopumisesta. Ja toki siellä myöskin saatetaan tuomita 1600 raipaniskua, niin kuin yhdelle toimittajalle tuossa tuomittiin. Ja se tuomion toimeenpanohan on kesken, koska sitä ei pysty tekemään niitä raipaniskuja niin kuin annoksittain. Ja Suomessa Suomen puuttumista tähän haittaa hiukan se, mitä meidän edustajat on saanut kuulla kansainvälisillä elimillä. Ne nimittäin sanoo, että onhan teilläkin jumalanpilkka rikoslaissa rangaistava teko, jopa vankeudella rangaistava teko. Ja sen takia humanistijärjestöt ja vapaa-ajattelijat olemme tosiaan myös esittänyt, että tämä rikoslaissa oleva jumalanpilkka kohta pykälistä pitää poistaa. Uskonrauhan ja julkisrauhan juttu voi toki tietyllä tavalla olla siinä, mutta tämä jumalanpilkka, niin se pitäisi poistaa just senkin takia, että Suomi voisi vahvemmin puuttua kansainvälisesti myös näiden maiden toimintaan, jossa jumalanpilkasta on kuolemantuomio. Mutta sitten tämä, mitä sanoit tuosta politiikasta, niin kyllähän siis ihmisoikeusperustaisuus ihan tällä hetkellä on keskiössä, perus- ja ihmisoikeuspolitiikka. Sen takiahan tietyt voimat on nyt hyökännyt perustuslakivaliokuntaa vastaan. Toki olemme sitä mieltä, että parempi olisi, että olisi perustuslakituomioistuin, mutta että kuitenkin niin kun ihmisoikeudethan on totta kai, siellä on poliittiset ja demokratiaoikeudet, ja sitten on myös taloudelliset ja sosiaaliset oikeudet. Eli tämä ihmisoikeuksien kirjo on tosi laaja. Nyt ollaan toki oikeus keskittyä yhteen näkökulmaan, uskonnonvapauteen ja yhdenvertaisuuteen siihen liittyen, mutta että tämä ihmisoikeusnäkökulma on se, jota ilman muuta kannattaa käyttää silloin, kun ajetaan ihmisten oikeuksia, ihmisten reiluja oikeuksia. Että neuvon yhtäältä vetoamaan ihmisoikeuksia ja toisaalta siis tutustumaan niihin ja käyttämään. Ja totta kai kaikki ihmiset, jotka halutaan erilaisia muitakin ihmisoikeuksia, taloussosiaalisia oikeuksia ja muita, niin niihin pitää vedota. Ja kyllä niillä on nyt ollutkin vaikutusta konkreettisesti, eli tiettyjä muutoksia, mitä esimerkiksi nykyinen hallitus ja läpi on saatu jossain määrin lievennettyä, tai se prosessi on
tavallaan niin kuin kesken, koska muun muassa nämä vaikeudet perustuslakivaliokunnassa on, niin ennakoidut vaikeudet perustuslakivaliokunnassa niin liittyy juuri tähän, mitä kysyjä kysyit. Niin, terrorismista ja uskonnollisesta terrorismista ja muslimiterroristeista, niin pidän kyllä ongelmallisena sitä, että uskontoja, monia uskontoja, siis kristinuskoakin on tietysti tulkittu, mutta ehkä viime aikoina islamia enemmän tulkittu tavalla ja toteutettu tavalla, että se johtaa terroriin. Aikoinaan teininä kun väittelin erään uskovaisen kanssa, niin hän sanoi, että miten teillä ateisteilla voi olla mitään moraalia, että kun ei ole sitä Jumalaa, joka antaa moraalia, että teillähän on aivan sama, potkiiko kadulla mummoja vai kiviä, kun vain siinä molemmissa atomien paikat vaihtavat paikkaa. No näinhän se ei tietenkään ole, mutta kuvaa tuollaista naivia uskonnollista ajattelua, että vain jostain jumalallisesta ilmoituksesta voi tulla käsitys siitä, mikä on hyvää ja pahaa. Mä väitän, että meillä kaikilla ihmisillä on oma tunto, joka on syntynyt toisaalta meidän biologiaa ja toisaalta kulttuurin seurauksena, joka kertoo, mikä on hyvää ja pahaa. Ja jos me korvataan tämä omatunto jollain pyhillä kirjoilla, niin siinä ei päästä hyvään suuntaan. Sitten kun olen puhunut paljon lapsista ja koulusta, ja se on aivan oikein, mutta minä haluaisin nyt kääntää huomion vanhuksiin päin. Ja kysyisin Vapaa-ajattelijan liitolta, että onko teillä jotain toimintaa liittyen siihen, mitä vanhainkodeissa tapahtuu. Kun mieheni oli Laakson sairaalassa viimeisenä elinvuotena, niin hän joutui menemään Laakson sairaalan keittiöön, kun pappi tuli pitämään saarnaa potilaille. Ja onneksi hänet hyväksyttiin sinne keittiöön. Mutta viime sunnuntaina olin taas kokouksessa Boulevardilla entisessä tyttökoulussa, ja näyttämän yläpuolella on suurin kirjaimin Herran pelko on viisauden alku. Ja tämä sai minut ajattelemaan juuri näitä asioita, että mahtaako esimerkiksi uskontojen uhrien tuki RY:llä olla terapeuttipalveluksessaan? Ei taida olla. Saattohoidon yhteydessä olisi varmasti tarpeellista pitää terapeutti käytettävissä. Että onko tämä puoli lainkaan ollut esillä? No Vapaa-ajattelijoiden liitossa meillähän on yli 20 yhdistystä eri puolilla, ja täytyy sanoa, että monissa yhdistyksissä jäsenkunnassa on myös sitten jo niin sanotun kolmannen iän piirissä olevia eli eläkeikäisiä ihmisiä ja sellaista niin kuin tietynlaista tuntumaa myöskin näissä palvelutaloissa oleviin ihmisiin toki sitä kautta on, mutta ja myöskin sairaaloiden toimintaa, mutta täytyy sanoa, että ei niin selvästi ole pystytty niin kuin tematisoimaan tätä toimintaa kaiken kattavasti, eli siinä on ihan selvästi parantamisen varaa. Et toki sitten uskonnonvapauteen kuuluu oikeus, että niitä tilaisuuksia jossain palvelutaloissa voi olla, kunhan on myöskin väistömahdollisuus, että siellähän se on vähän semmoinen erilainen tilanne ehkä, jos että voiko tiloja käyttää erilaisten järjestöjen toimintaan. Että se on varmasti se keskustelun piirissä. Sairaaloiden osalta niin on mainittava, että toisin kuin armeijassa ja vankiloissa, niin nämä sairaalapapit on seurakuntien itsensä palkkaamia. Et kysymys on vaan sitten siitä, että he ei niin kuin väkisin rynnistä potilaiden tai kuolevien potilaiden ääneen niin kuin kysymättä. Et mulla itsellä on lähipiirissä siellä työskenteleviä, niin tosiasiassahan vain ehkä niin kuin 1/4 potilaista jossain vaiheessa
ehkä haluaa keskustella sairaalapapin kanssa, että suurin osa ei kuolin vuoteellakaan halua sitä pappia siihen, vaan tämmöinen läheisten tuki. Eli ylipäänsä siis tämmöinen vertaistuki, läheistuki niin kuin vanhempien ihmisten keskuudessa on niin kuin olennaista ja tämmöistä vertaistuen kehittämistä halutaan. Meillähän oli tässä nyt sekulaarijärjestöjen piirissä keskustelutilaisuus, jossa oli mukana myöskin uskontojen uhrien tuki, ja heillähän toki on myös psykologipalveluja, niin kuin he välittää. Ei heillä niin kuin itse järjestössä on henkilökuntaa niin paljon, me pystyy välittämään tätä, mutta se uskontojen uhrien tuki kuitenkin tavallaan niin kuin fokusoitunut toimintaan, ei niinkään ehkä sitten tähän Evolut-valtakirkon toimintaan näissä eri pisteissä. Mutta ihan hyvä, kun kiinnitit huomiota ja varmasti tämmöiseen toimintaan siis sairaaloissa, vanhainkodeissa ja muuten, niin kyllä siihen kyllä se agendalla on, mutta siinä on kehittämistä. Meillä on yhdistyksiä, jotka on ajanut hyvin paljon sitä, että pitää olla tiloja, hiljaisia tiloja sairaaloissa, missä ei ole ristejä seinillä tai muuta. Ja ylipäätään niin pro-seremonioitakin mä tarkistin, niin on hirveän vähän semmoisia tiloja, missä voi järjestää hautajaisia, jos on arkku, missä ei ole ristejä ja muita uskonnollisia tunnuksia. Että tämä tilakysymyskin on sellainen, mitä on yritetty pitää esillä. Tässä voisi kertoa vähän muualta maailmasta esimerkkiä. Hollanti on tämmöinen monikulttuurinen maa ja siellä on ratkaistu tämä asia niin, että siellä niin kuin palvelulaitoksissa, jossa meillä on vain pappeja, esimerkiksi armeija, niin siellä on eri katsomuksen edustajia, virallisesti hyväksyttyjen katsomusten edustajia tai samassa suhteessa työssä kuin on, mitä tässä on väestössä. Eli Hollannin armeijasta löytyy myös sitten tämmöisiä humanisteja, jotka on siellä sitten neuvonantajina ja kiertää Hollannin YK-joukoissa ja näin edelleen. Että muualla maailmassa tämä tilanne on sitten niin otettu ihan luontevana, että on eri katsomukset edustettuna ja myöskin uskonnottomat katsomukset. Samoin Norjassa, jossa ei kerätä, tai siis ei ole tällaista veronkeruujärjestelmää kuin meillä on ortodokseilla ja luterilaisella kirkolla, vaan valtio kerää kaikki verot ja avustaa sitten kaikkia katsomuksellisia järjestöjä samassa suhteessa sitten, että ne saa jäsenmäärän mukaisen avustuksen. Ja Norjassa nyt sattuu olemaan Euroopan suurin humanistijärjestö, eli yli 80 000 jäsentä, niin heidän saamansa valtionapu on, sanokaamme, huomattava. Niin vanhoista tuli mieleen, miten aikaisemmin todettiin, että Suomen Evolut-kirkkoon vuodessa on liittynyt noin 200 uutta aikuisjäsentä vapaaehtoisesti. Hyvin, hyvin vähän. Eli noin 200 henkilöä liittynyt, aikuista, vapaaehtoista, ei mitään pakkoliitettyjä lapsia. Ja se, miten vähän tätä tapahtuu, siis kuvastaa ehkä sitä, kuinka heikoilla nykypäivässä, nykyisen tieteen yhteiskunnan niin kuin, ympäristössä kirkon keskeiset opit ja keskeinen sanoma on. Ja mitä tästä seuraa? Tästä seuraa se, että kirkko sitten siirtyy lapsien, alkoholistien ja vanhusten piiriin. Eli siirtyy suuntaamaan ja koittamaan keräämään jäseniä ja käännynnäisiä sitten heikommassa asemassa olevilta, kun sitten terveitä ruumiina sielun voimissa olevia aikuisia ei saada tulemaan mukaan. Eli kyllä tämä siinä mielessä ei ole täysin hyvä moraalia. Ja tästähän toisena esimerkkinä on tämä eutanasiakysymys, jossa on jo pitkään selvästi suomalaisten enemmistö kannattanut eutanasian hyväksymistä, mutta se ei ole lähtenyt eduskunnassa
edes käsittelyyn. Ja tässä voi sanoa, että siinä on kyllä varmasti uskonnolliset ja kirkon vaikutus taustalla. Pelot kannattajien menettämisestä, siinähän paljon. No, meillä on siis täällä Robert Proterus, joka äsken puhui, hän on Humanistiliitosta, mutta on myös vapaa-ajattelijoissa mukana. Sitten Eino Vuotari, joka on humanistien varapuheenjohtaja ja on myös vapaa-ajattelijoissa. Maarit Fredlund, joka on lähinnä täällä vapaa-ajattelija, mutta on myös humanisti. Ja Esa Ylikoski samaten, hän on täällä vapaa-ajattelijana, mutta on myös Humanistiliiton jäsen. Minä Raukka en ole humanisti. Mä oon vielä uskonnottomat ryn jäsen. No niin, joo. Haluaisitteko käyttää jonkinlaisen kohottavan puheenvuoron? Meillähän lopuksi, se on lyhyt, meillä ei ole kuin 5 minuuttia aikaa. Meillä on esimerkiksi humanisteilla 19. päivä maaliskuuta tuossa Herossa, Vilhonkatu 4, kevätseminaari etnisistä vähemmistöistä, että yhdenvertaisuutta nyt siltä kannalta. Ja 12. päivä Familiassa puhutaan tieteellisten ja uskonnollisten maailmankuvien vastuusta tutkijan näkökulmasta. Se on tuossa lehdessä väärin, mutta nettisivuilta löytyy kyllä kaikki se toiminta, mitä meillä on. Ja Esa ja Maarit voi kertoa omasta puolestaan. Jos mennään tässä järjestyksessä, niin tosiaan nyt sitten Helsingissä tai Helsingin seudulla toimii myös Helsingin seudun vapaa-ajattelijat ja se järjestää myös tilaisuuksia ja sitten meillä on semmoisia sanotaanko vapaamuotoisempia tilaisuuksia eli VA-baari eli Vabaari ja se on kuuluisessa ravintola Oivassa ja tarkempi osoite ehkä tulee mieleen laulusta eli kulkee 3. linjaa eteenpäin niin siinä on kulmassa on sitten Oiva, niin siellä on 15.2. ja joka kuukauden, oliko se 3. torstai, kun se sitten, ei maanantai, niin anteeksi, niin on tämmöinen vapaari. Mutta siis tervetuloa mukaan humanisti vapaa-ajattelijajärjestöjen toimintaan. Me tarvitaan kyllä mielellään uusia ihmisiä mukaan, jäseniä ja tukihenkilöitä, jotta nämä asiat edistyy. Muuten sanoisin, että kun täällä on paikalla myöskin vanha naapurin kaveri tuolta lapsuuden seutuvilta, minkä kanssa keskusteltiin maailmankatsomuksellisista kysymyksistä, niin kyllä vaikka mä olen näin paljon puhunut tätä yhteiskuntapolitiikkaa, niin kyllähän se tietysti silloin lähtökohtana jo ihan nuoresta kouluikäisestä pitää on ollut. Että ehkä sen jälkeen niin voi sanoa, että vuosien varrella niin en ole jämähtänyt siihen samaan, että ehkä voi sanoa, että antidogmaattisuutta ja skeptisyyttä on ehkä tullut pikkasen vielä lisää siihen, mitä se oli 50 vuotta sitten. Niin mä toimin Vapaa-ajattelijoiden liiton toiminnanjohtajana ainut palkattu, että minulla on työaika 20 tuntia viikossa ja mä pyrin olemaan siellä toimistolla, niin tiistai, keskiviikko ja torstaisin kello 12-17, mutta saattaa olla sillä muutenkin, että netistä löytyy puhelinnumero, mihin voi aina soittaa, jos on jotain asiaa sinne toimistolle. Ja siellä on myös kirjasto, jos haluat katsoa, mitä sieltä löytyy. Kiitos. Joo, mä en nyt toistamme sitä, mitä Irma tuossa jo kertoi humanistien toiminnasta. Ainoa, mitä mä voisin sanoa, että pohtikaa, miettikää, käyttäkää uteliasta otetta maailman näkemiseen, niin silloin yleensä löytää ne oikeat vastaukset. Niin, kohottavana voidaan puhua elämän tarkoituksesta, josta taas kuulee sanottavan, että eihän teillä nyt voi olla mitään elämän tarkoitusta, mutta tässä ensinnäkin on väärinkäsitys, että uskonnot tarjoaisi jonkun elämän tarkoituksen, jonkun suuren ylimaailmallisen elämän tarkoituksen, mutta eihän se, että niin kuin rukoillaan ja seurataan Jeesusta ja päästään soittelemaan harpulla ziljardi vuotta, niin ei se oikeasti ole mikään kovin ylevä tarkoitus. Itse sanon, että
maailmassa on paljon asioita, pieniä asioita, ihmisen kokoisia asioita, joista voi rakentaa itselleen tarkoituksia. Voi tutkia ja yrittää ymmärtää asioita, voi tuntea, rakastaa, niin kuin tämä ihmisyyden toinen puoli. Paljon sisältöä voi kehittää, rakentaa, kehittyä ihmisenä, luoda ihmissuhteita, luoda yhteiskuntaa. Niin kyllä näistä löytyy hyviä elämäntarkoituksia ja parempia kuin keksityt pilvilinnat. Kiitos, että tulitte, olette kiinnostuneita ja nähdään taas.